No niin, en lähtenytkään vielä sitä ruokaa tekemään kotiin, kun huomasin, että tännekin joku reitti tulee. Ja sitten joku muukin lenkkeri ja tänne päin tuli. Niin mä lähdin miettimään, että tännekin menee joku ulkoilureitti. Ja tässä maantien varressa mennään. Mä en ole tästä aikaisemmin itsekään käynyt täällä päin. Ja hirveä meininki, kun huomaatte tai kuulette. Autoja menee ja menee niin perkeen, että oma äänikään ei kuulu täällä. Pitää huutaa, kun autoja menee niin saatanasti, että pitää itse huutaa, että ääni kuuluisi kameralle. Tällaista. Varmaan, joo, ei siitä sen enempää autoista ja tämmöstä. Ja mukavampi täällä nyt mennä taas uusia reittejä löytää. Et ruokaa keritään tekemään tänään vielä, vaikka ruoka valmistuisikin 6 jälkeen, niin ei haittaa. Nyt mä en oo syönyt vielä mitään, juonut kahvia, niin silloin voi syödä 6 jälkeen, jos ei ole kerinnyt aamulla syömään ennen 6 mitään ruokaa tai mitään aamupalaa tai mitään, niin sit voi 6 jälkeenkin ottaa, mutta ei siitäkään sen enempää. Mennään tästä eteenpäin, niin saadaan taas jotain lenkkiä aikaiseksi. Nyt mä oon jotenkin saanut tätä motivaatioa itselle ylös. Niin kuin motivaatioa enemmän tähän ulkoiluun ja fiilistelyyn saanut tässä jonkun verran. Mikäs reitti se tästä lähtee? Kato taas. No, aina hienoja suunnistelureittejä tällaiset reitit täällä ulkona. En tiedä mikä reitti tästä menee, mutta mennään tästä vähän matkaa alakuun. Tästä ei mennä kovin pitkälle tästä. Näin. Ei tää reitti oikein mihinkään johda. Mennään tuohon mäen päälle ja tullaan takaisin sitten. Nyt on hyvin kuivaa. Ei hirveästi tuule. Reitti on 5/5. Täällä. Oi. Missä sitä täällä mennään oikein? Mennään sitten. Nyt on taas hirveet reitit mulla menossa. Mä löydän näitä eksoottisia reittiä hienosti täällä. Se on hyvä. Hyvä vaan löytää. Ja tämmöstä. Tekee kyllä kutaa täällä pyöriä täällä ulkosalla. Joo. Onkohan tää nyt se, mihin mä nyt menin? Ei, kun tulin vaan muuten vaan kattoneeksi reittipaikan. Vau! Saatana, meinas jalka nyrjähtää. Perkele, jos olisi jalka mennyt tähän. Kyllä olisi ollut paha, jos tuossa olisi nyt kähtänyt jalka paskaksi tai jalka, noin kierukat mennyt jalasta. Vähän nyt kähti jalka tuossa. Tämmöstä. Tässä sitä nyt ollaan pitkästä aikaa täällä. Mä nyt täällä aikaisemmin ollut ja kattokaa mikä meininki. Voitte kuvitella, kun on sunnuntai. Mikä meininki sunnuntain? Mä en oikein tajua tätä systeemiä. Toihan mun tarvitse taitaa, kun mua ei kiinnosta toi. Että pitäis olla näin sunnuntainakin ihmisillä niin saatanamoinen kiire, että pitää mennä autolla, että hippulat vinkuu. Ja lisää tulee niin, että lähtee. Kuvataan nyt tätä automeininkiäkin täältä kaikille auton ystäville, eli sitä autoiluherkkua muillekin. Joo, en puutu siihen sen enempää. Eli mennään me kävelemme.
jos sais valita, kummalla mennä autolla vai kävellen, niin minä valitsen kävelyn. Enemmän siitä on sellaisen unelma. Miettikää itse rauhassa. Sunnuntai ja tämmönen meininki. Huhhuh. Nyt on kyllä huhhuh. Voin sanoa, että huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh. Äkkiä vaan poistaa, että tää tulee vaan ihan hulluks muuten, jos näitä jää tänne kattelee. Tämmönen meininki sunnuntaina. Huhhuh. No. Ei se mitään. Mä jatkan tästä kohtasta ruoanlaittoon. Ja tämmöstä, niin ei tässä sen ihmeempää. Meikämäinen kuittaja kiittää täältä mettiköstä ja jatkan hetken matkaa, eli tällaista, niin siinä oli kaikille vähän sitä tiettyä meininkiä. Jokaiselle jotakin tai sitten kellekään ei yhtään mitään. Ei mulla muuta. Muuta kuin näihin hiljentymishetkiin mennään siljentymään mettään. Joo. Täällä yritetään hiljentyä ja kuunnella luonnon ääniä. Enemmin kuin muuta ääniä. Ei mulla kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä. Ei ollut sähköaika. Noin. Jatketaan taas tänne suuntaan. Kyllä tästä tulee taas hyvä lenkkeily, kun saadaan nää teille katsottaviksi, nää ulkoiluvideot. On kyllä taas niin... Uusia paikkoja löytyy niin pirusti, kun en ole näitä aikaisemmin täällä kattelut sunnistellut. Ei ole tota lenkkeilymotivaatioa tai ulkoilumotivaatioa ollut.
ollut tässä hirveästi matkana tässä näin, kun ollaan kuljettu tässä, niin ei ole hirveästi sitä ollut, mutta nyt mä oon jotenkin sitä ulkoilumotivaatiota saanut ylle ja lähtenyt tänne raikkaaseen luontoon liikkumaan ja katselemaan näitä kävelypaikkoja, mitkä on tarkoitettu just lenkkeilystä tykkääville kaikille fiilistelijöille nämä reitit täällä luonnon keskellä ja kuuntelemaan lintujen laulua. Eikä mitään kuuntelemaan mitään ja haistelemaan mitään pakokauhuja ja tällaisia ääniä ja kauhuja ääniä ja sitä pakokauhua haistelemaan. Näin, en sano siihen enempää. Ja tämmöstä, niin täällä sitä mennään. Ai ai. Onpas kyllä semmonen hyvä, tosi semmonen vähän ehkä sateinen ilman tuoksu on, mutta muuten on ihan jees. Jees syksyinen ilma. Lauantai meni mukavasti. Sitä rikospoliisi ei laula kattelemista, sen fiilistelyä. Mä jatkan sitä vielä tänään tosta, kun kotiin pääsin ja saan ruuan tehtyä, niin mukava siinä sitten syödä samalla, kun katsellaan rikospoliisi ei laula. Jatketaan sitten siitä, mihin jäätiin. Joo. Mä jatkan polkua eteenpäin ja katson, mihin tämä tie johtaa tästä sitten. Aha, ehkä taidan tietää tai sitten en tiedä, mutta en muuta kuin mä jatkan matkaa hetken päästä. Voisin kohta lähteä sitä ruokaa tekemään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin tää.